No niin, tuli laulaan ja nyt olisi aika kerätä. Oho, itse asiassa oltiinkin tässä viereen ruudussa. Voitais hommata tää Pocket meille. Ja heti kun me saadaan siihen se... sieltä Pocket App Storesta se... hiton... mikähän sen nimi olikaan se... jotenkin se Item Finder Dowsing Machine, niin... sitten sinne ei tuu mitään muuta näkymääkään, et kuuluu koko ajan semmo blim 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 blim. Oho, mä en edes lukenut, mä painun vaan. Niin... nyt me ei tehdä kyllä ennen sitä tolla yhtään mitään, mut täytyy tulla aina välillä kurkkaamaan, jos ne on keksinyt jotain niitä uusia appeja sinne Pocket App Storeen, niin käydä latailemassa uusimmat. Joo, Pokemonilla voi olla itemi. Sinänsä yllättävää, kun äsken laitoin. Kuponki kolmonen. Ja sitten viimeinen ukko taisi olla siinä. Joo. Minä olen Pocket Scampine klooni. Moves of... joo... moves of Pokemon have also types. No onhan niillä. Mä rupesin jotenkin hämärästäkään lukemaan, että vois iskut olla tuplatyyppisiä. Ja kuponki kakkonen. Ja sitten ei muuta kuin hakemaan meidän uusi kello. Oho, oho, odas laskee 3 ja saatiin palkinnoksi kello, joka näyttää tällä hetkellä 23.53. Ja siellä on tommonen hyvälaatuinen Pikachu. Onko tässä muuten mitään toimintoja tällä hetkellä? Pip. Näkyy HP:t. Joku... mitä voi naputella? Pläp, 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 pläp. Siis mitä hittoa, onko tää askelmittari? On. Joo, ei kiinnosta. Sitten laskuri. Kello. Mä voin oikeastaan pitää tuot Pokemonin HP:t tuolla. Näyttää kyllä tosi kummallista, kun mä en oo ennen pitänyt. Sille, no, ei saa pitää tuolla. No, this can't be happening. Why? Mut... mut ehkä se Nutslokes on hyvä idea. Tai sit ei, mut pidetään vähän nyt kuitenkin. On se parempi kuin se kello. Mä näen kuitenkin ton kellon tuolla mun... tietokoneen oikeassa alanurkassa. Itse asiassa tietokoneen näytön, joo. No niin, annapas minulle vanha onki. Ja tällähän vois nyt käydä käärimässä tuolta sen Magikarpin, mut... joo, osaan kalastaa. Mut mä taidaan tehdä kuitenkin silleen, että mä odotan, että mä silloin joskus ennen kutossalia pääsen tänne routeille sitten uusiksi surffilla. Niin mä nappaan täältä silloin jonkun. Vois oikeastaan vetää repelille sitten tän veden yli tonne ruohoon asti ja napata sieltä jonkun Pokemonin. Se voisi olla ihan jees suunnitelma. Koska surffatessa tulee yleensä kanssa aika samoja Pokemoneja kuin... olisi joka paikassa kun surffaa, niin jes, samat Pokemonit, moi. Ja tonne kun jatketaan, niin taitaa olla niinkin kiva juttu kuin rivalmatsi. Mä voisin oikeastaan tähän väliin nopeasti tallentaa. No niin, ja homma jatkuu ja jostain syystä emulaattori rupesi äsken vähän hidastelemaan, niin mä vaihoin ton yhtä asetusta pikkasen, niin jos tää toimisi vaikka paremmin, mennä tuolta hakemaan itemi. Voi johtua myös siitä, että mulla on tässä muutama ohjelma samaan aikaan päällä, mutta toivotaan, että se ei vaikuta hirveästi. Äsken oli vielä toi Pikmin-jakso menossa YouTubeen, mutta se oli ilmeisesti tällä hetkellä prosessointivaiheessa, niin sammutin ton selaimen. No se ei kyllä pahemmin pitäisi vaikuttaa siihen. Laitetaan murhamyyrä. Mitäs tää nippuu? Ai nyt se on oppinut Growlin. Oi perse! Nyt on aika lähteä karkuun. Mä en halua, että se missään tapauksessa vetää se meidän bidea ja tappaa meidät. Itseasiassa, onks... ei ku enpäs tiiä. Mä mietin, että onks toi yksi ruohon kohta niinku tuolla Jubilife Cityssä, että mä ois saatu niinku kaksi Pokemonia täältä, mut ei taida olla. Wow! Oltiin Quick Lovin nopeampi kuin oltiin muutenkin. Nice. Niin... jo Jubilife vaihtuu vasta tässä. No mut kyllä me joku Pokemoni täältä voitais vaikka huoliin, kun täältä nyt tulee näitä samoja, mitä meillä on ollut jo. Joo, tiedän Bidoof, olet jo meidän tiimissä, niin kuin huomaat. Murhamyyrä, proudly presents. Vaihtais motoriittaan. On aika vetää sitä turpaan. No niin, sinne meni. No, ei sitten näpätä Pokemonia, mä menen hiilaamaan. No niin, nyt oltais tietysti hyvä tässä vaiheessa jaksoa kurkata, että... rekordaus plus... mikki oli päällä, joten kaikki on ihan hyvin.
Nyt täytyy vaan toivoa, että mikäli näette tällä hetkellä tämä YouTubessa, niin kaikki on hyvin, mutta täytyy toivoa, että ei tämä missään vaiheessa kaadu tämä kamtasi. Ei tämä mulla koskaan kaatunut, mutta kuitenkin rekordannut nytten 1 tunnin ja 7 minuuttia putkeen. En tiedä sitten. No, toivotaan, että toimii. Kyllähän tämä nyt. Minkäs takia tämä kai? Eihän nyt itikköä kaatua. Tähän ei tannut tapella. No niin, eihän se. Sehän kunhan vaan oli tolleen tadaa. Mitäs täältä löytyy? Shinxi. Level 7. Okei. Voitais tehdä Growli. Näin on kuitenkin sen verran alkupuolen matseja vielä, niin ei näitä nyt tarvi nopeuttaa hirveesti. Eikä tarvi kyllä ihan älyttömästi pahemmin loppupuolellakaan. Varmaan kun siinä vaiheessa Pokemonit rupee kuolemaan yhdestä mielellään vastustajan Pokemonit, niin silloin ei tarvi pahemmin varmaan nopeutella jälleen jotain uutta Magikarppia tai muuten vaan jotain, mitä on nähty ihan älyttömän monta kertaa. On tässä sentään vähän laajempi Pokemon-valikoima kuin tuossa FireRedissä, niin kun huomasitte sitä FireRedin leikkauksesta, niin se nyt oli vähän semmonen. Se oli vähän semmonen. No mut mehän pärjätti aika hienosti tää, vaikka olikin aika nopea tempoinen matsi ja silleen. Mutta ilmeisesti... Joo, saan joka päivä levelin. Ja tonnehan päästiin vasta surffilla. Mut otetaan uusi yritys tästä. Meillähän on mahissana Budev tästä. Yeah! No joo, Budev on ollut kyllä kova, mut... Onhan tää nyt niinku kaikkien kuningas, siis onhan tää nyt ihan älytön. Ja... No. Murhamyyrähän sai levelin. No niin, peli jatkuu. Ei tapahtunut mitään, me ei saatu onneksi uutta Pokemonia tuolta. En ehtinyt onneksi bilettääkään yhtään. Siis Murhamyyrä tuli oikeesti ihan varmaan kateelliseksi, kun se katsoi silleen, että me niin kuin innostuttiin jostain toisesta Pokemonista on paljon. Se on silleen, että siis ei katso nyt miten kova jätkä mä oon ja... Siis pitäis vaan ykkösellä. Ei muuten tainnut olla siis ykkösellä, mut kuitenkin. Noniin, päivittäin on HP tuolla alaruudullakin. Me voitais oikeastaan jatkaa tuolla Murhamyyrää vielä. Ei meillä ole mitään syytä vaihdella. Toivottavasti tämä ei lagaa. Ja sitten... Ani, voitaisiin olla tällä Magikarpille, joka easy aina sano. Jos et voita matsii, niin ota tee Magikarp. Joo! On muuten paras isä ikinä tolla. Nyt ei auta muu kuin pistää takleja tulille ja ihmetellä, kun toi kala tossa molskuttelee ja... Sinnehän se meni. Oli hyvä matsi. Mutta sain tämän isi aina sano. Jos Magikarp hävii, niin käy hiilaa ja yritä uudestaan. Joo, no niinhän se. Ei siinä oikein muu auta. Nyt tää tulee taas Shinxia ja... No, tehdään itseasiassa vielä kertaakaan aikaisemmin tullut Shinxia, mutta... Voitaisiin tässä pari leveliä tästä napata saman tien. Ennen kuin uskalletaan lähteä tätä rivalia haastamaan, kun... Mikäli muistan yhtään... Hamasta... Itseasiassa hamaa tulevaisuudessa se on, eikä hamaa meni siis... Menneisyyden... Joo, enpä tiedä. Meinasin keksin jonkun hyvän sanan, mutta enpä sit keksinytkään. Niin... Itse... Official... Alkuperäisestä Platinum-läpipeluusta, niin... Se taisi olla vissiin... Ei ollut mikään maailman helpoin matsi. Vissiin taisi tehdä kaikkea kivaa. Ei kun... Joo, no nyt onkin ihan hyvä vaihe vaihtaa. Oliko se itseasiassa jopa... En mä tiedä, muistan ehkä ihan väärin. Tai se saattoi olla jopa silleen, että se niin kuin ekaan oli voittavina ja se käyttää pelkkää liiriä. Se taisi tommonen kuulostaa, että se paljon todennäköisemmät vaihtoehdot. Motoriitta level 9. Charge. Silleen ei tehdä mitään. Oliko sitten vasta... Vitosgenessä, milloin tuolla Chargel teki lievästi jotain. It also raises the user special defense stat. Oli okei, kyllä sillä tässäkin tekee jo vähän. Mä muistin, että se special defense boosti olisi tullut vasta myöhemmin. Älkää kysykö miksi. No niin, sieltä tuli semmonen Pokemon. Onneksi
Anteeks, mä jatkoon toi jo eikä haluta, joo. Hei, Starle. Mut mä rupeen spoilaamaan sen nimeä, jos me kuitenkin ehkä saadaan sen vielä joskus. Niin, mä en rupeen vielä spoilailemaan mitään. Ja sitten jos tavallaan ihan hauska nähdä, että mitä tiimistä tulee ilman sitä. No, iskyhän mä nyt fighting iskoa tänne, saanko toi keppankin kehittyä ja sit siitä tulee semmonen lihatiskin hallitseva maailmanmestari vetelee lihatiskiin. Joo, lihatiskillä lihatiskiin, joo, homma tulille ja tulet hommille ja munat rullalle. Mitähän mä oikein puhun? Niin totta tosiaan, että fighting iskoa saadaan kyllä sieltäkin puolelta, että se close combat ei ollut mikään älytön menetys ja tietysti Brave Bird tekee myös itsensä damagea. Ja sillä on ollut kuitenkin se pakollinen fly, että mä olisin kuitenkin iskenyt sen defogikin ja... Defoginkin. Niin, ei nyt välttämättä. No joo. Mä nyt yritän vaan jotain hätäpaskaselityksiä keksiä, kun olisin halunnut se kuitenkin tiimi. No niin, mitäs jos mentäis Quick Lovil ohja? No niin. Ja siinähän osoittaa Budev, joka mä ois ehkä voitu saada myös tiimiin. Ois saatu sellainen tosi cool Rose Raid. Mut kyllä me taitaa vissiin olla vielä muutama mahi saada se. Ja annetaan nyt tavallaan ihan jees sille, että meillä on nyt nää kaikki, niin kun meillä on nyt jo Bidoofi, me ei enää voida saada sitä mistään. Koska siis, ei tässä Bidoofissa ole mikään vika, mut kun näitä tulee ihan helvetistä joka mestasta, niin ei ainakaan enää pilaa meidän nappausmahdollisuuksia muualta. Että tota Shinxia ei enää vissiin hirveästi tuu muualta. Et toi Starly me voidaan nappaa vielä varmaan aika helpostikin. Ja näin pois päin. Ja tietysti toi Cricketot, niin mehän ei tarvii enää ikinä onneksi nähdä millä... Siis olin menossa Pokemon Centeriin, mutta kauppa näytti suhteellisen houkuttelevalle. Itseasiassa mun teki tänään mieli mennä kauppaan, mut mä en menny. En mä tiedä, mä olisin halunnut mennä kauppaan. Mut mä tajusin, että mulla on jo Pepsi, ja mä pystyn... Ois tehnyt mieli jotain nami-namia, mut... Eipä mä sitten... Mä tein noita popcorneja, mitä mä tulin tuolla kaapista. Niin mulla oli kaikki, mitä... Tässä on ruumiin ja vedä, niin se on... Joo, eli siis... Popcornit ja Pepsi, se on kaikki, mitä tarvitset. Ja nyt seuraavaksi meillä olisi vissiin vuorossa toi rival-juttu, mut... En mä halu vielä! No! Haluan mukaan jättiläisiä! En voi! Me taidetaan painua vielä tänne takaisin vähän aikaa kikkailemaan ja nopeuttamaan näitä meidän iki-ihania matseja. Joo, ohjaa se meni. Itse asiassa Growth on yllättävän hyvä isku, niin kuin loppupeleissä. Niin kuin ainakin, siis ei pelin loppupuolella, mutta siis niin kuin tässä alussa ei paha ollenkaan silleen, kun pystyy vetämään Special Attack Boostin. Kun kaikki muut, itse asiassa on tosi kummallista, että niitä on ihan älyttömästi niitä attackia ja defensejä ja näitä laskevia. Mut sitten special defensejä ja special attackia laskevia iskuja on ihan älyttömän vähän. Ja niinku ei niitä ole tässä alus ollenkaan. Niin sä voit ihan huoletta vedellä vaan jollain growthilla ja sit tappaa kaikki pelkällä absorbilla, kun sulla on niin paljon special attackia, kuka ei pysty miinustamaan sitä sulta. Ellen puhunut jostain ihan... kumman syystä tätä paskaa, ja sitten se onkin joku ihan ihme isku, minkä mä nyt on täysin unohtanut, mut... Niin no, Flatter ainakin nosti special attackia, mut... Se nyt ei oo... tulos ikinä. No niin, onneksi no kaikki defense dropit häipyy, kun tulee seuraava matsi. Joten meillä ei oo minkäännäköistä hätää. Niin, ja täältä tuu kuitenkin... special attack seuraavaksi. Ja sinänsä ihan mukavaa, että me ei vielä olla water-tyyppiä tällä... Ja sinänsä taas ihan mukavaa, että me sitten myöhemmin ollaan water-tyyppiä, kun sitten me saadaan tolle stab waterfalli. Ja sitten saatan pistää ton kursen, niin tälle tulee miinus 2 speediä, mutta sitten tulee plus 2 attackia ja defense, niin se voi olla aika tiukkaa settiä. Niin ja itse asiassa toi... Tällä hetkellä meillä on toi defense curly. Curly, joo! Niin vetä se. Niin se antaa meille plus 2. Defensejä, kun meillä on se simple ability tai simple, miten pitäisikö nyt lausua silleen oikein vai väärin. Ja sinne meni Starly, oli muuten aika uroksekas leveli sillä. Joten nyt on meidän aika vaihtaa vähän Pokemonia tohon.
me voitais vetästä vielä Chimcharille yksi leveli, sen takia, koska se on... Ei se mikä vitun, ei hyvin, Chimchar, siis... Joo, taas kauppaa! Siis Kepankille, ei siis, eihän se mikään Chimchar ole enää. Vähän niinku kutsuis ihmistä ihmiseksi. Siis onhan se nyt ihminen, mut kyllä niillä nimetkin on. Tai meillä, joo, en ole ihminen, moi. No niin, sitten ollaan hiilattu ja jatketaan sitten meidän matkaa Pokemon mestaruuteen. Saa nähdä muuten mitä liigas tulee. Mä lupaan, että mä en ylilevelaa yhtä paljon kuin Emeraldissa, mut mä aion silti levelata, koska mä en tahtois, että tää loppuu sinne. Mut mä nyt ollaan aika jännää vetää semmosille vähän vähemmän älyttömillä leveleillä. Mut se nyt ei oo vielä ihan ajankohtainen. No voi mitä, ei nyt pois on point. Terve vaan. Nyt laitetaan muuten hommat tulille. Ja taisi olla itse asiassa jo neloskenessä, että Pokemoni ei voi kuolla Poisoniin. Okei, meillä on vielä 19. Kyllä se ehti 12 tulla jo. Niin, mut mä en rupee kokeilemaan. Mua ei huvita kokeilla. Mä oon sit jos jollain lukee netistä tai kattoo DSL jollain pelillä, mut en jaksa. Ja itse asiassa mä oon myös miettinyt semmoista, että mä koitan tehdä silleen, että jos vaikka joltain routelta hais useampia Pokemoneja, ja siis pälä tälleen, siis vaikka, no mitä mä oikein mitenköhän tää selitettäis silleen fiksusti? Siis jos vaikka... Ei muuten itse tiedä, mitä mä selitän jotenkin järkevästi. Jos on joku pidempi route ja sit sieltä tulee useammanlaisia Pokemoneja, niin mä kuitenkin nappaan vaan sen, mitä sieltä ekana tulee. Tai vaikka sit niinku esimerkiksi joku luola, jos sen ekasta kerroksesta tulee paskempia Pokemoneja kuin niistä myöhemmistä. Niin mä en rupee katsomaan netistä, että hei, pitää mennä neloskerrokseen repelillä, että mä saan tän ja tän Pokemonin. Ei, mä en aio tehdä silleen ihan niinku senkin... Niin vähän niinku, että katsotaan mitä täältä tulee. En siis tolle, että nyt mä oon suunnitellut, että mä otan tän tiimiin Nuzlockessa. Ja nyt tehdään tälleen, että mä saan sen tiimiin. Niin se tuntuu tavallaan vähän huijaukselta. Vaikka tässä on muutenkin aika mukavat säännöt jo. Mutta näillä mennään. Niin en aio tehdä silleen, vaan mä nappaan sen, mitä sieltä aina tulee. Että en aio vetää just tolta ihmeen repel-temppuilua. Moto riittää vetä sieltä levelin. Ja nyt ollaan kympissä kaikki. Kurkataan ihan läpällä vähän. Spesiaalitekijät on ihan joo. Itseasiassa täällä on aika hyvät statsit mun mielestä. Siis silleen aika tasaiset, että Chimchar on molemmat 18. Bidoofilla Attack 17 ja Shinxillä. Joo, mä sanon kuitenkin noita noilla. Mä en oo vielä opetellu näitä nimiä. Elikkä siis Motoriitalla on tota attackia ihan kivasti, kuten myös meidän Murhamyyrällä ja sitten meidän Kepankilla on, tai Kepangilla, en mä tiedä kummin se pitäis lausua, niin on tota molempia ihan mukavasti. Ja toi Shinxhän taisi olla huomattavasti parempi tossa fyysisessä puolessa kuin Special. Ja muistan hyvin kirkkaasti sen, kuinka kehuin, että Luxrayllä on tosi hyvä speedi. Platinum läpipeluussa ei ole. Ja nytten meillä on semmoset levelit, että me ehkä uskallettais vaikka mennä nyt sitten sinne, ettei tää nyt oo ihan täyttä paskaa tää jakso. Niin ei muuta kuin lähetään rillaamaan. Jubilife City. Farewell. Itse asiassa mä tuun kyllä varmaan ihan kohta takaisin, kun tuun hiilaamaan, kun mä otan turpaa. Mennään täältä. Terve vaan! Oi, joo. Olet näköjään vähän kovempi jätkä. No joo, ylläri. Lähetään mäiskimään. Paitta pois ja öljy tulille. Niin se mitataan se, että kumpi on kovempi jätkä. Joo, näin se menee. Aamulla ja Kepankin ekaksi, no joo. En valita nyt sit silleen hirveesti, että kyllähän tää Kepangillakin menee, että vaikka tää nyt on mikä ihan, no joo, tai ihan saatana hyvä, että kyllähän nää nyt kuolee ihan varmasti. Älä kyrpiinny, tämä ei ole vielä ohi. Kuinkahan
Mä toivon, että mä veen ihan älyttömästi samoja vitsejä. Itseasiassa toinen saattoi ihan hyvinkin olla, kun siinä alkuperäisessä, kun täältä tulee kuitenkin nämä samat tekstit, tässä on kuitenkin sama peli. Nyt toivottavasti tässä on jotain uutta. Voitais oikeastaan heittää motoriitta, koska jos toi osaa jo sen bublen niin kuin sen pitäisikin, niin se ei vissiin tuo ihan saatanalliin tähän. Ja tietysti vesiteho kuitenkin normaalisti tähän meidän sähkötyyppiin. Mut kuitenkin ei kummempia. Jatketaan hakkaamista. 9-levelinen. Joo, joo. Ja me voitais vetästä tuohon Leer. Sinne tipahti. Ja sitten jos toi vetäisi uuden Growlin, joo, me vetää vielä toinen Leer. Ja sit sen jälkeen mä vaihan tohon meidän murhamyyrään ja sit laitetaan sen nippu taklella. Koska takle on kuitenkin stabbiä ja ollaan nyt ihan älyttömän hyvin, jos me tehdään silleen. Sitten vaihdamme murhamyyrän kentälle. Olet latingissa, murhamyyrä! Se näyttää tosi tyhmältä, kun ai niin hitto, meille tuli semmoinen super attack miinus nytte. Ai nyt meillä on -4 attack, joo. Niin se, että kun on laittanut jollekin sähköpokemonille moottori tai batteri tai jotain, niin you're in charge, batteri. Hehe. Badumtsch. No joo, nyt meillä on ihan, joo nyt on -6 attack, eli tää nyt tässä pelin alussa ei välttämättä ole mikään ihan maailman hauskinta ability kuitenkaan. Miten meillä voi, eten kuin vissiin, ei meillä mitään -8 attackia tällä hetkellä voi olla. Et se kuitenkin vissiin voi käyttää ton nyt meihin sen 6 kertaa, jos se haluaa, mutta se kuitenkin... En tiedä tot mekaniikkaa ton tarkemmin. No murhamyyrä kuitenkin tappoi sen ja käärittiin expat. Kaikki tiimiä sen sai vähän ja... Mitäs tapahtui? Nau! Nau! Yhtäkkiä taas piti huutaa tolleen. Waaah! What you mean I lost? Well, that's it, that's the last time I will lose. Katsotaanpas pari jaksoa eteenpäin tuota. Minä olen maailman kovin Pokemon-traineri. Ensin minun täytyy mennä Horepurkkiin. Selvä. No, sinnehän kannattaa sit varmaan mennä. Me kuitenkin mennään takaisin tänne hiilaamaan. Jotenkin jännästi muistin äsken ton matsin jälkeen, että olisi pitänyt liikkua hiirellä, mutta eihän tää nyt kuitenkaan mikään motion control peli ole, vaikka tämä DSL kuuluukin. Bläp, bläp. Me taettiin itseasiassa, ei kun, en mä enää muista. Kuitenkin, tässä se ei olla napattu yhtään mitään, kun se murhamyyrä teki kuitenkin tehtävänsä ihan hyvin, ja siis, en mä nyt valita yhtään, mut vaan se oli ihan saatanakivaisesta, no joo. Mennäänpäs nytten. Eikä valiteta. Itseasiassa tätä voi tulla jotain ihan saatana siistiä, jos muistan. Ja tää on hauska näillä ekorouteilla, kun me ollaan nyt napattu jo, niin kun, jotain näitä, mitä täältä tulee, nyt on todennäköisyys saada jotain jännää täältä. Joo, tämä oli siis just se, mistä mä puhuin. Me voitais, että me saadaan kuitenkin expat tosta, niin vetää sitä Emberillä. No niin. Ei oikein tekisi mieli joista karkuun näistä matseista, kun jos me vaan otellaan kaikki, niin me ei tarvitse pysähtyä yhtä paljon grindaamaan. No mitäs? Herran jumala, tulkaakaa! 5 leveli apra! Ei... Mä en... No en ois kyllä halunnut, jos nyt niinku lähetään ihan siitä liikkeelle. Mä muistin, että tuolta tulee apra, ja sit mä muistin jotenkin jännästi, että täältä ois... Joo, no tulee nyt vielä kerran! En, joo, en ois halunnut taaskaan sua. Niin, jotenkin muistin jä... Noniin, täältä ois tullut... Ei ju... Jes. Just näin. Onneksi tuli Abra, joka teleporttaa pois. Jotenkin oudosti muistin, että täältä olisi tulla Machop, mutta eihän tää nyt kuitenkaan voi. Ja sen mä sovin jo itseni kanssa ja kysyin muutamilta katsojilta, jonka kanssa tuli höpöteltä tuolla Steamin chatin puolella, niin se on ihan okei kuulemma, että jos tulee semmoinen Pokemon tiimiin, joka kehittyisi sillä, että mä vaihan, niin mä kehitän sen sillä samalla ohjelmalla, kun millä mä myös vaihoin tämän Chimcharin nimen Kepangiksi. Että mikäli käy semmonen säkä, ettei käy silleen, että jes, et sä kehittää. Vaan sen saa sitten kehittää sillä
ohjelmalla, joka on mun mielestä ihan fine. Tai kun mä vaan mietin, että mitähän mieltä katsojat ovat, niin sieltä sai saman tien mielipiteen tulille, ja Tsubattihan ei ole nähty koskaan, joten tää voitais vetästä nyt tästä näin ihan niin kuin pikakelauksena taklella mennä. No ja niin kuin tää ei ollut stabbiä, niin eihän mennyt yhdestä kuolle. Ja leveli tuli 11, en muista yhtään milloin tää muuten kehitty. Ja mä en edes muistanut, että täällä oli tokamuoto. Mä muistin, että tää on niinku, tai en muistanut, että tää on kolmimuotoinen just äsken. Vaan jotenkin muistin pelkästään Luxrayn ja Shinxin, mut olihan siinä se välissä se joku muoto. Sinun lepparipokemon kannattaa laittaa, että ensimmäiseksi, no ei tietenkään kannata. Sitten käydään hiilaamassa. Eikä tuota routea kyllä enää hirveesti jäljellä, eikä mä en olisi oikeastaan tarvinnut käveä hiilaamassakaan. Mutta kyllähän tämä aika nopeasti käy. Ja mä teen kyllä jatkossa sen, että jos sinne on pidempi matka sinne Pokecenterille, siis jotenkin pitää juosta ihan törkeen pitkä matka, niin mä mieluummin sitten laitan joku semmosen kivan häivytyksen sen, että ollaan käyty siellä centerissä, kuin sen, että en käy siellä ja sitten mun Pokemonit kuolee. Mä mieluummin käyn siellä usein. Tippadappaduuduu, täällä ei muuten oo mitään. Eiköhän hakata tätä turpaa. Olen aina Shinxin kanssa yhdessä, menemme naimisiin. Mitä? Youngster Dallas on nyt vähän niin kuin Salad? Itse joo, se on sama. Joo. No Shinxihän on ihan tuttu kaveri meille, joten voitan vetästä sen nippu. Ei perkele, onneksi ei ollut kritti tai mitään. Ja sitten me voitais oikeastaan, joo, otetaan vaikka yks matsi tästä vielä. Kriketot. Näin se käy. Oho. One shot kill. Sitten matka jatkoi, täältä tuli toinen kaveri, muistin ihan oikein. Ja tuolla on vielä kaksi tavaraa, me voitais vetästä tää route loppuun vielä tähän jaksoon, vaikka tätä onkin enää vissiin suhteellisen vähän jäljellä. Mut ei se haittaa. Täältä tulee matchoppi, jos se osaa mitään fighting-juttuja, niin voitais toki ihan suosiolla vaihtaa tää murhamyyrä pois, ettei tää tuu murhattu myyrä, heh. Pun intended, ja niin poispäin. Low kick, no ei tee kyllä hirveesti, laitaan Leer. Ja en kyllä malta odottaa, että tulee sen Sparkin, koska no yks, sit saadaan fyysinen stab-isku tälle, ja sit se on hyvä. Ja kaks, se onkin oikeastaan ainoa, mitä tää oppii. Joten, yes! Tää ei saa vielä valitettavasti tota Wild Boltia, kun se tuli vasta vitosgenessä. Joten vitosgenen iskut olisi kyllä tosi tervetulleita tähän nelosgeneenkin, että jos saisi jonkun romhackin, missä ne olisi jo tässä, niin olisi tosi kivaa. Mut se on kyllä vähän tietysti vaikeeta. Mut sitten taas, en miten jostain syystä on tosi kiva pelata näitä neloskenen. Vaikka mä tykkään tosi paljon aika monesta vitoskenen Pokemonista, niin joku näissä neloskenen peleissä on, että mä vaan tykkään näistä. Minä tykkään tästä pelistä. Aha, taas. Matsi. Mut tää on kyllä vähän sen ollen tyyppi, että täällä saattaa olla Budev, joten se saattaa mennä kyllä liakkarilla. Vai niin? Mut täällä onkin näköjään enemmänkin näitä huonoja. Joten tää saattaa mennä ihan niinku näin. Harmi, kun meillä ei ole vielä mitään attack boostia, niin me voitais vetästä nää kaikki ykkösillä. Starly. Voitais vaikka motoriittain. Oisko dyddöbuolinen? Ois. Dyddöbuolinen. Tätä meidän rivalrylla jopa tekee jotain. Ja noin. Expan tuloa. Joo, nyt on Budevi. Ja nyt te laitetaan Kepanki. Ja tää tiimihän menee ihan mukavasti tällä hetkellä, että kaikki on samanlevelisiä. Kun yleensä aika nopeasti toi starteri saattaa vetästä jollain formulavauhdilla noista muista kavereista ohi. En tiedä mistä tuli vertauskuva, mutta sillä mennään. Nyt on vielä Abra, no sehän teleporttaa, niin eihän mitään hätää. Niin no sehän oppii ekan iskun vasta joskus hyvin pitkän ajan päästä. Muistaakseni vasta silloin kun se kehittyy Kadabrax, joten ei oo vielä mitään hätää. Saatan kyllä puhua taas ihan tätä paskaa, mutta no, aika harvoin on kuitenkin Abraa käyttänyt. Loppujen lopuksi. Joo! No, hakataan sitten tää
kyllähän tämä nyt... Paitsi että meillä on tietysti joku... Attack droppi, koska olen intimidate. Onks tää vielä... Toivottavasti toi ei ottele. Mut mä kyllä käyn nyt hakemassa nää ite mitenkään hiilaamassa. Ja mikäli se ottelee, niin sit se käy hakkaamassa sen jälkeen. Harmi, kun tästä viereisestä ruohosta ei saa napata. Ja sitä mä oon kans pohtinut, kun jos on vaikka ollut silleen, että on ekaan niin kun vaikka route numero 2 esimerkiksi. Ja sitten siinä tulee luola ja sitten se jatkuu sen route numero 2 siellä luolan toisella puolella. Niin saako siitä napata Pokemon? Niin se kuitenkin on olevinaan uusi alue. Että se nyt on vaan, että niin mä oon vähän sitä mieltä, että siitä tavallaan sais, mut sit taas... En tiedä, onko tässä hirveen montaa semmoista routea. Et mä en oo tutkinut. Jos tää on silleen, että kun toi Coronet Mountain menee tossa välissä, niin jos se jakaa tän just silleen kivasti kahtiin, että pelin routet puolittuu silleen, että mä en saa napata mitään, jos mä teen silleen, että ei saa napata sieltä, niin sitten mä harkitsen kyllä sitä vaihtoehtoa, että vois mieluummin napata, kun et ei voi. Jos kukaan ymmärsi, mitä nyt yritin puhua. Elikkä jos nämä routet rajoittuukin siihen, että ei saa napata mitään, niin sitten mä vaan sen silleen, että saa napata sieltä toiselta puolelta kans. Vähän niinku West Side ja East Side. Niinku itse asiassa ne Shellosit ja Gastrodonit onkin. Ja nytten käymme vielä hiilaamassa. Ja joo, ette varmaan huomannut. Ja jos se viimeinen tyyppi ottelee siellä, niin sitten se ottelee. Ja jos ei, niin sitten me lopetetaan jakso siihen luolan suun. Luolan suun eteen, ei kun luola, joo, siis kuitenkin siihen luolan suulle. Ja ensi kerralla painotaankin sitten sinne orepurkkiin. En mä tiedä, mulle tulee jotenkin orepurkki. En mä tiedä, minkä takia mulle tulee mieleen niin kuin tomaattipyre. Joko mulla on taas nälkä. Tai sitten, mitä kun ore, siitä tulee jostain syystä mieleen pyre. Ja orepurkki, niin purkista tulee, no joo, että se on niinku semmonen purkki, jossa on oretta ja sitten sit tulee meneen pyre. Joo, tällainen ajatuksen juoksu on tänään. Saa nähdä minkälainen huomenna. No se selviää huomenna. No, täällä on Psyduckki itseasiassa, voitais vaikka tää loppu huimat yksi isku näyttää ei nopeutettuna. Ja sinnehän se tipahtaa. Ja tuleeko, ei sieltä tuu leveliä, Madeline. Oh, I lost. Lalalalalalala. Joo, niinhän siinä kävi. Ja... Mitse... Ai se luola sun itseasiassa ylemmällä kohdalla. No enhän tajunnut tietenkään. Ensi kerralla jatkamme matkaa tuonne... Oreburg City. No mä olisin halunnut kyllä tietää vähän, mikä se luola siinä välissä on. Mitäs me zoomataan tällä? Joo. Siellä ei kerrota mitään. Yritin zoomaa tuolla ruudulla. Mut joo, toi ihmeen luola mikä tossa on, ja sit sieltä saadaan napattua joku Pokemon, ja sit on jännää, ja sit mennään miehistelemään sinne kaivokseen, ja sieltä saadaan joku Pokemon, ja sit on jännää, ja sit sieltä ruote, tai sit kaupungin yläpuolelta saa Pokemon, ja sit on jännää, ja sit mennään salille, ja sit kuollaan, ja läpi peluun loppuu. Moi!